ja kansalaisista. 5 vuotta sitten ennakkoon kävi vaaliurnilla 17,3% äänioikeutetuista. Tuolloin ei kuitenkaan ollut mahdollisuutta äänestää sunnuntaina, eli äänestyspäiviä oli 1 vähemmän. Europarlamenttivaalien vaalipäivä on päivä. TV2 on juuri alkanut pienpuolueiden vaalitentti, joka on Suomessa aamupäivällä. Ilmatilaa. Puolustusvoimien mukaan venäläisen ilma-aluksen epäillään loukanneen ilmatilaa Porvoon eteläpuolella. Kyseessä oli puolustusministeriön mukaan valtiollinen kone. Ministeriön viestintäjohtaja Max Arhipainen kertoo, että ilmatilaloukkaus tapahtui iltapuolen aikaan. Arhipainen ei pysty kertomaan, missä ilmatilaloukkaus tarkalleen tapahtui, eikä sitä, kuinka paljon kone tuli Suomen rajojen sisäpuolelle. Rajavartiolaitos on alkanut selvittämään ilmatilaloukkausta. Matkustajajuna ja tavarajuna ovat törmänneet Moskovan lähellä. Turmassa kuoli ainakin 6 ja loukkaantui 45 ihmistä. Viranomaisten mukaan matkustajajuna törmäsi tavarajunan raiteilta pudonneisiin vaunuihin. Useita matkustajajunan vaunuja kaatui Turmassa. Matkustajajuna oli matkalla Moldovaan. Onnettomuuspaikka on noin 50 kilometrin päässä Moskovan keskustasta. Itä-Ukrainassa Donetskissa on osoitettu mieltä venäjämielisiä separatisteja vastaan Ukrainan rikkaimman miehen kehotuksesta. Hiili- ja teräsyhtiöitä idässä omistava miljardööri Ahmetov kannusti yritystensä työntekijöitä rauhanomaiseen protestiin separatismia vastaan. Ahmetov vertasi separatisteja